Finavia operoi Suomessa useita lentoasemia, joista suurin on Helsinki-Vantaa. Lentokoneiden melun hallitsemiseksi käytössä on ensisijainen kiitotiejärjestelmä. Lentoonlähtöreitit on suunniteltu mahdollisimman paljon tiheää asutusta välttäen. Laskeutumisissa lentoreitin määrää kiitotien suunta. Lentokoneiden on turvallisinta nousta ja laskeutua vastatuuleen. Lentoon lähdetään ensisijaisesti kiitotieltä 3 lounaaseen ja laskeutuminen tapahtuu kiitotielle 2 luoteesta. Nousu- ja lasku kiitotieyhdistelmiä on useita. Tässä yleisimmät vaihtoehdot. Kun tuulee lännestä tai lounaasta, laskeudutaan kiitotielle 2 tai 1. Lentoon lähdetään kiitotieltä 3. Vähämeluisilla koneilla voidaan nousta kiitotieltä 1 etelään. Ruuhka-aikaan laskeudutaan rinnakkaisille kiitoteille yhtä aikaa. Yöaikaan laskeudutaan kiitotielle 2 ja lähdetään lentoon kiitotieltä 3. Kun tuulee idästä tai pohjoisesta, laskeudutaan kiitoteille 3 ja 1. Lentoon lähdetään kiitotieltä 1. Ruuhka-aikaan laskeudutaan rinnakkaisille kiitoteille yhtä aikaa. Yöaikaan laskeutumiset käyttävät kiitotietä 3. Tiheässä sumussa lennonjohtotornista on oltava näkyvyys kiitoteille, eikä risteävää liikennettä maassa saa olla. Lentoon lähdöissä käytetään tällöin kiitotietä 2. Ja laskeutumiset ohjataan kiitotielle 3. Tiheän sumun tai voimakkaan tuulen aiheuttamia erikoistilanteita on muutaman kerran vuodessa. Reittisuunnittelun lisäksi käytössä on jatkuvan liuun menetelmä, joka vähentää lentokoneen melua verrattuna portaittaiseen laskeutumiseen. Melun lisäksi myös päästöt vähenevät. Suurin osa Helsinki-Vantaan laskeutumisista käyttää tätä menetelmää. Finavialla on jatkuvatoiminen melunmittausjärjestelmä ja mittausasemia eri puolilla pääkaupunkiseutua. Helsinki-Vantaan melualue on pienentynyt vuosien varrella, vaikka lentoliikenteen määrä on kasvanut. Tämä on seurausta lentokoneiden kehittymisen lisäksi Finavian, ANS Finlandin, lentoyhtiöiden ja viranomaisten välisestä sujuvasta yhteistyöstä. Melu- ja reittitietoja voi seurata myös Finavian nettisivuilla WebTrack-palvelun avulla.